Ah, tu, abi. Victory up on the hill. East. It's me again. He's pushing me, he's pushing me. I missed you. Right there, dude. Remember me, right? I'm not only nice. Run, dude, run, run, run. Nice! Tuolla, täällä on help. Täällä on. Get fucking shrek. Mä tapoin kaikki. Mä tapoin vittu ne kaikki! Joo, edessäkään. Ja ei bänkkä se mitä nois. Choke. Oh, täällä on enemmän. Siinä. Tuu. Vittu mä en tiennyt, mä luulin, että niitä on kaksi.